Oi saatana. Joku bitch tulis mun naamalle. Eiku hetkinen. Vittu, onks tää se vaikeusaste? Tää on Psycho Surgery. Sen takia mä otinkin Sandersin. Mulla on 2 tunnin päästä herätys. No vittu aamuja, mulla on 2. Varataan, ne tulee meidän lapsia. Ei kun ne tulee lapsiin. Älä, nyt rauhoitu. Nyt sit vittu. Tää hauskempaa. Ei vittu mä säikä. Oi saatana, oli siellä oikee nainenkin. Ei muvi aukes. Ei vittu, siinä on joku huora. Ai. Ei oo. Isänsä kanssa. Oi. Älä vittu no. Ai helvetti. Ei. Apua. Huora. Mut shenkätään vittu, Roseman shenkkää mut apua. Vittu mä kuolen. Morjesta. Auttakaa. Toi vittu tuli päälle. Älä vittu tule tänne. Oi ei saakeli, nyt on paha paikka. Missä nää oli mitä pitää vetää? Veikkaat se on tuo Infantsi Room. Infantry Room. Do not risk the kid. Sori, mulla on hullu poramuija mukana, niin ei oikein pysty. Varoitko poraa jos sun perseessä? Ei ole! Nyt mä hipelän sitä radiota. Älä vittu hiplaa! Ui perkele vittu pora perkele! Tuu mun perään. Niin, sitä mä sanoin. Missä te ootte äijät? Täällä on... Missä vitussa on reception? Mua vittu jahtaa joku jättiläispedofiili, apua. Hyvää päivää, ai. Toista sen tänne. Hyvää päivää, ai. Ai hyvää päivää. Näyttää siitä, että sä oot nähnyt jotain. Mä oon vitu aineissa, apua, mua jahtaa joku. Oi, no. Vittu lonkero. Onks mä jossain hentaissa? Nyt sattuu Juhaa leukaa. Monta kelaa meidän pitää ottaa? Kela perse. Ei oo ensimmäinen kerta, kun me etsitään kelaa. Kyllä siellä on joku vittu iso kela perse. Oi saatana. Emäntä hakkaa. Ei, nyt perkele. Okei, nyt mäkin oon psykooseissa. Sori. Ai nyt sattuu, ei. Ai, en huomannut. En huomannut. Ei saatan, nyt sattuu tosi paljon. Älä vittu siihen! Ei saatan, nyt sattuu tosi halelta. Oi saatan, älä vittu siihen! Moro. Ai. Moro, mä oon ihan vitun psykooseista tällä hetkellä. Mä juoksen mun henkini ja sitten mulla on pustaa. Ei. Oot psykoosimies. Taas kerran, ei hyvänen aika. Ei tää psykoosi loppu ikinä. Ei saatana, nyt on kiinni. Tää proxy chat on niin hyvä käytävillä vaan kaiku, että ei vittu, ei tää psykoosi loppu ikinä. Mä oon ihan kusessa, mulla on puoli HP. Minä? Ei sieltä se tulee, Sieltä se tulee se mies, ei. Juokse. Mene vittuun. ei saa. Sit pois. Ei saa. Mä juoksin yli puoli minuuttia psykooseissa. Mä huomasin. Se kaiku käytävillä. Mä arvioin, meillä on muuta tekemistä. Joo. Sieltä tulee se on mun vitun ämmä. Meinasin astua toskään psykoosimiina. Täältä tarvii Sandersi, sori. Vittu antidootti Sandelsua. Hukkasin mun vanhemmat voisi auttaa. Nyt vittu jälppiä tänne yläkertaan ja sassiin. Mitä siellä on? En tiedä. Mut poltetaan hengiltä. Joo, mä tuun yläkertaan.
peli ilmoitti mulle, että get knocked down 50 times. Mä otan välitason tässä, pojat vetelee. No niin, mä tuun. Ai vittu, en tuukaan. Ei hyvänen aika, nyt on panikki miehillä. Ei saatana. Okei, kiitos. Onko sulla hei Ilrikin? Kohta. 60 sekkais. Kulta se oli. Mä sanoin niin, ja selväksei me mennään maalla naimisiin. Oi, kiitoksia. Ei vittu, sieltä tulee nyt muuten porukkaa. Nyt äkkiä, mene. Se ois... Ai, nyt sattu. Ai. Ei satu, kun et vittu osuu. Onks toi juoksee nopee? Ne juoksee nopee, koska ne haluu juosta nopee. What do you mean? Ei taida olla ystävyyden taikaa, jota on ilmassa. Ei. Täällä on vaan sellainen täällä on vaan niinku sukupolvellinen löyhkä. Lassa, haluat sä tulla tänne yhteen luokkaan? Mä muistan, että sitä luokka 1 vai Michael Jacksonin mukaan jokainen luokka on 2. Voi jumalauta. Älä nyt tänne! Mitä vittua? Vitun tyhmä ämmä. Avasit väärän oven. Oi Jeesus. Mä oon Class 2 tällaisen ihanan rouva-opettajan kanssa. Noniin, kaikki tähän. Kaikki kaasuihin. Voi vittu, läskimamma jahtaa, sos hätätilanne. Se läskimamma ei oo minun. Joo, ei. Mä en tiedä, että oliks ne vittu jotain... Siellä on kyllä iso kakku, ei siellä. Nyt oli kohta tilanne, että pisti se oven lukkoon. Jätä rauhaan! Anna elää! Oi, se on kyllä nyt mun ongelma. Onnea sulle. Voi vitun läskimamma. Kyllä kiitos. Kyllä kiitos. Mitä siellä tapahtuu? Ootteks te nähnyt sellaista työkalusalkkua tai jotain amoi? Ai vittu, nyt se tulee jotain. Paina, nyt on kiire. Veljet, te tarvitsette Jeesusta elämäänne. Mitä vittua? Mehudisko. Ja secret täällä on secret documents. Oh shit. Oi vittu, pulli vilahti. Sä tarvit Jeesusta. Ei toi oo Jeesus. No miksi se on sitten ristiinnaulittu? Voi vittu! Pitää estää, et se ei tule hetkelee sitä leipää, niin... Mä en vaan muista. Fuck! Nyt sattuu! Nyt sattuu muuten Juhaa leukaa. Dead by Daylight pelaajat, mistä täällä on Geni? Hei, mä löysin Secret Roomin. Eti joku nappula, mä löysin sen toisen moi. Nyt vois, Pekko vittuun. Kato vaan. Painako sitä nappulaa? Kato, mä haluan olla Michael Jackson. Oi hyvänen aika teidän kanssa. Niin se nappula painaa. No niin, mä painan nappulaa. No niin, paina säkin nappulaa. Ihan vitun nopea. No niin, kiitos näkemiin. Hei hei. Moi. Mulla on tässä toi yöpöllä. Yeah, I know. Mä ajattelin mennä räppäänä sanomaan. Ui vittu tää muuten lyö. Ui helvetin perkeleen vittu saatana runkku helvetin molemmat. Hei, tää löytyi kuvi sun mutsista. No dokumenttikousku ei riittänyt koko. Missä on dokumentteja? Ei. Joo. Ai. Moi Pöllö. Mä Pöllö tykkää musta tosi paljon. Ei. Mä padan. Se on kanapioksi. Why? Oho, kultiminuutti. Apua. Iso mies jahtaa minua, olen psykoosissa. Oi vittu. Sä annat mulle hyviä ohjeita, bro. No pakko käydä hakea tää yksi jätkä. Pitkiä vetoja, Saha tekee työtä. Se enää mettäs. Ei, nyt sattuu leukaan. Voi. Kaveri ei ottanut studia. Ai nyt on muuten vähän hikinen peli. Ootteko te muuten puhun syntiltä? Ei haluta. Oota, mä luuppaan tätä killeria. Hei. Se luuppasi vittu machete mun perseeseen. Meillä olisi tarjolla viinirypäleitä. 2 leipäpalaa. Ei, toi on massa.
Onks toi leipä? En mä enää vittu tiedä. Miks sä vittu tunget sun naamaa siihen? Ei, no niin, nyt me lähdetään vittuun täältä. Tänne tuli muija. Pakko lähteä täältä. Älä haistele sitä leipää siellä. Missä vittussa on ne ovet? Vertti ei. Vertti ei. Ja Jotsa tulee sit ystävällisesti hengissä ulos sieltä. Ei oikeasti, mä en tiedä missä ne ovet on, sos. No mä tuun hakemaan sua. Mihin vittu sä juokset? Mä olen kappelilta. Moi. Missä? Moi. Isi äiti, mä eksyin. No niin vittu mennään. Okei. Thanks. Noniin. Nice. Me voitettiin. Vittu meidän lapsi otti vähän pataa jumalauta. Wow, mä sain teen. Ollaan me vähän punaisia, vai mitä? No Broidin skini on punainen, aloitetaan nyt Ei, mut kato totta yhtä kaveria tossa. Tome meni tähän puoli tuntia. Oisko vielä jotain Karataanko vielä? Karataan. Häh? Oisko vielä joku yksi vielä?